Moi katsojat! Tyrtsi tässä. Ja nyt minä... Oh moi. Olen suojastaman alla. Ja sitten... Okei. Video. Winechictor.com Pyytä maistaa viiniä like a pro! Sinä tykkäät viinistä, koska tämä video kertoo, miltä viini maistuu ja nyt me kertaa kaikki neljä askelta, miten siihen kuuluu tulla olemaan. Että sinun pitää haistella, katsoa, maistaa ja paskoa. Katsella, haistaa, maistaa ja paskoa. Ja tuumia, kato, katsella, maistaa, haistaa ja paskoa. Sinun pitää tehdä nämä kaikki jutut oikein tässä järjestyksessä, että sinä voit tajuta, miltä tämä viini voisi maistua, koska se vittu sinä tykkäät viinistä. Tämä video väittää niin. Sinä tykkään viinistä. Katso! Perkele! Elikkä tuli tommonen video. Me teen vähän saman jutun. Pitää ottaa ainakin joku juoma nähtävästi ja sitten ruveta haistelemaan ja maistelemaan. Mulla on tämmönen, mikä tuli kakola tässä. Mä en tiedä mikä tää on, koska joku repäs etiketin ennen kuin pääsin juomaan tätä. Ja tää pohja ei oo... En oo pohjaisti ite juon varmaan tätä. Joo. Niin mikä tulikaan... Ekaksi tietenkin, koska tämähän tietenkin niin pitää avata korkki. Kurkku. Ja sitten, kun aukasin korkin, niin korkeasta pitää haistella, että mikä korkki tämän... Tää haisee sipulilta. Mä en oo varma, onko se. Ja sitten kaataa, mikä tulikaan tämä... Juotava. Sitten. Pikkunen mikä tulikaan semmonen premium kolan vivahde tässä. Niinku tässä hajussa. Kyllä tämä on Freebane kola. Tää haisee sipulilta. Mä en oo varma onko se. Kurkkuihin.